Koska mitä sulla on vaan 2 tappoa? Toinen oli double killi. Niin, sä saat double killi ja sit sä sen jälkeen tapoit yhden, sä sanoit. Niin. Elikkä siis... sulla on vaan 2 tappoa. Double kill. Merkitäänkö sit double killi vaan 9 tapaksi? Ei. Ei, double. Vitsi, mä katon koko ajan tätä kassun näyttöä, mä oon niin tottunut siihen. Mä en ikinä kato. Mä en oo ikinä ennen pelannut videoa. Molemmat, me tapettiin toisemme. Ei Molemmat voi kyllä. Ei voi tappaa omaa puolesta. Mä en oo ampunut. Siis en mä sanonut nuut. Mä sanoin tolle... Sanoin vaan, että minä ja toi vastustaja, molemmat kuoli siihen. Ammuttiin toisimme. Ei kyllä sä et tappanut sitä tässä. No, en mä tiedä miksi se sit kuoli, eikä siinä ole muuta. Joo. Jos kaikki on. Tää on hyvä, kun katsoo aina leijuu siitä, et se tappoi on. Silleen, sit se ei oo tappanut. Ja se assisti. Vittu mulle ei mene hyvin. Mun pitäis saada joku... Shais. Hei oikeesti! Ei voi mennä näin huonosti. Kuinka paljon tappoja nuutta sulla on? 1. Niin. Onks susta hyvin? Ihan jees. No musta ei. Mä oon tehnyt mun enkkatamon täällä. Tai yhden niistä. Ja mä tulin Gaminin killiin tosi jee.